Mutta hetkinen, onko se? On se Risto, Jarvan Risto, terve. Hei, hei, hei. Muistatko vielä Teuon kastepappi? En. Kyllä, joo. Joo, en. Joo, niin justiinsa. Niin just. Silloin joo, onhan sitten jo aikaa tainnut mennä. Mitenkä se Teuvo nyt jakselee? No siitä on varmaan, olisiko siitä jo 7 vuotta siitä? Joo, sinne se jäi nyt kotiin. Poika kotiin. Kotiin jäi. Leikkimäänkö on niin kiva keli? Niin, nimenomaan. Joo. No mitenkä itellä se nyt? Mähän rupesin sen jälkeen sitten heti niin sinne välittömästi. Lusimaan. Lukemaan. Minkälaista alaa sä aloit? Ihan huume. Viihdealalla. Siellä on kyllä tilausta siellä. Siellä on tilausta siellä. Ja kaikille on paikkansa. Niinpä. Ja Pirjo jakselee kivasti. Ja... No ihan joo. Lukuottamatta tietysti sitä, että pikkusen on ollut terveyden. Mielenterveyden. Minkälaista terveys on? Ihan vaan astmaat, ei sen pahempaa. Just joo, no senhän saa lääkkeellä hoidettua. Sen saa histamiinipunaviin. Menemään, että ei se sen. No mutta mulla on tommonen yksi vihkiminen tuossa, että mutta olipa tosi kiva nähdä ja paljon siunausta ja tervetuloa ihan milloin vaan sinne ehtoolliselle. Never. Kiitos. Joo. Se on varmaan tossa nykin hommas, on aika lailla tommoista harrasta. Onhan se harrasta. Niin. No mutta paljon onnea sinne viihdealalle. Ei mitään, kiitos. Hyvä. Never dream you are.